Nyt ne tulee. Tulee vai? Tulee, tulee. Ne on sillalla. Ne on sillalla, vittu. Vittu, ne on kiukkasi, ei jumalauta. Joo, fuck, joo. Ei Destroyeri, ne näkii sut jo. Kuka provo, joku provoos niitä. Ei nyt, en tiedä kuka se vois olla. Ai et, ai et, disconnect. Ai disconnect tätä oikeesti. No ei vitussa. Moving left this server. Eikä, ei ne, millä ne ajaa? Mutta ne muuten näkee tästä auton kyydissä meidän tällä niin sillalla. Näkee, niin näkee. Ei vittu. Joo, siihen se jäi. Ne tulee kaikki, mutta sitten tulee toinenkin auto. Mutta onks toi välttämättä? Joo, ne on, ne tietää vist. Tietää vittu. Okei, jos niitä on useampi, niin miten me tulee? Ei, se tulee käsikranaatti ihan, jos sä ei muuten. Se menee tohon päälle. Se pystyy ampumaan. Joo. Joo. Pipa maihin. No niin, valmiina nousee. No niin, ladatkaa aseet. Valmiina. Oota, otetaan, että se tulee esille. Joo. Mä asun siihen ihan vittuun klassikko. Ihan vittuun klassikko. Noniin. Kuka kuoli? Mitä heillä? Teo kuoli. Valmiina. Nyt. Au. Aina sain sen tapettua. Mä sain sen tapettua. Joo, se on kuoli. Siellä on toinen äijä. Suojaa vittu. Siellä on kaksi jätkää. Joo. Katsotaan ase siitä. Sama taktiikka. Joo, sama taktiikka. Nyt mä oon siviiliani kuin minus 40 reputaatiota. No niin, metsi voittaa. Mut kun niitä on kaksi. Mitä me tapetaan? Sama taku, ei tässä ole mitään muita mahdollisuuksia. No ei vissiin joo. Mut vitsi kaksi äijää. Joo, mutta samalta, kumpi otetaan sitten? Ei vittu, mulla on nälkä, oliko sulla vettä? Ei se haittaa, ei se. Sanotaan vaan sitä ennen kuin taistellaan. Kumpi me otetaan? Ne on kyllä helppo ampua tohon bussiin päälle, kun ne ei pääty suojaan. Niin on, just odotetaan. Jos ne menee siihen uudesti, olisiko ne niin kalloja? On. Three noobs left, really bad. Ei, onks teillä vettä kellä? Ei ole mitään. Mä kuolen janoon tässä. Valmiina. Noniin, valmiina. Musta. NYT, nyt! Mä tapoin kiinni. Saatteko te sen toisen? Ei saatu toista. Vitsi, mä tapoin yksinään sen toisen. Joo, se on vittu hyvä. Odotetaan, että se menee tuon päälle. NYT, nyt! Oi, kuoli siihen niin. Niin kaikki jäi. Kaikki valitit jäi. No, mut pieniä uhreuksia pitää tehdä. Nyt vaan, ei mulla ollut mitään hyvää. Siis nekin, nyt vittu, käykää hakee lootit vaan ja sit lähetään. Joo, lootit ja sitten disconnectia tai jotain. Joo. Elkäs lootatko mun ruumista? Mun ruumilla ei ollut mitään. Siis siinä on yksi K-helmetti, mutta niinku, mulla on niitä repu globaalissa. Perkele, kun mä tarvin vettä. No te on lootit ja sinne, mä niitä. No vaan, ota minun kaikki lootit. Mä tarvin. Joo, Mipa ottaa kaiken mun roska ja toi Freeman. Missä ne tikkaat on tuossa? Tuo vittu disconnecti ja vittu. Niin äkkiä kun pystyy ja toiselle serverille. Ei jumalauta, toi meni hyvin. Vaikka mulla olikin puhelu kesken. Ai äijä puhuu siellä jotain puhelua. Joo, oota, meillä on tässä tilanne päällä. Tomasi. No niin, nice. L85. Ota. Kaikki vaan. Ripit on tulossa. Ota ne lootit ruuvissa bussiin sisälle ja disconnectaa. Joo, hyvä idea. Niin. Vipastu disconnectaa katolta tyyliltä jotain. Mä tuun tänne myös, jos tänne jää jotain. Täällä toisella puolella on ihan helvetisti vielä. Custom QR:llä. Ai vittu. Hei äijät, hei tota... Mä tapoin nyt kuitenkin... Nyt vittu äkkiä disconnectia, vittu. Joo. Kai mä saan nyt jotain, kun mä soolona tapoin sen yhden. Saat. Toki tässä vähän se, että mun peli friisas. Nyt vittu äkkiä disconnectia, saatana. Tuu äkkiä disconnectia tänne sisälle. Tulee nyt vittu! Sit tulee jo! Kuit äkkiä! 7, 6... 4, 3, 2, 1. Oi vittu, jes!